No niin, taas päivää. Nyt olisi tommonen laatikko, josta löytyy itse asiassa tämmönen. Tää on, tarkennas nyt, Citygen BN 0241 muistaakseni miinus, eli viiva 59H, ProMaster TAF. Tää on titaanikoppainen, tässä ne on, ei oo, no okei, Citizenissä olkin, mutta ei tää oo Citykan ranneke. Tää on tämmönen Fieldi 41 milli, tosi paksu 14, mutta sit niin kuin näkyy, niin tää on aika dome titaanikello. Tää tulee titaanirannekkeella, mut mä en pitänyt sitä kovin kummosena. Niin se nyt sit on täällä vielä lyhentämättömänä ja muoveis, mut katsotaan nyt sekin, onko se muoveis. Muovit otin pois, mut en tainnut lyhentää. Joo, BN 0241-59H, kaliberi E168 ja OVH 448 euroa. Tosin en oo Suomessa vielä ite nähnyt. Tää on ihan täyttä titskuu tää rannekekki, mutta vähän tämmönen, no hintaluokkaa nähdä ihan jees ehkä. Oliko tässä joku jatko? Ei mitään jatkoa, ei mitään pikasäätöä, mutta on noit mikrosäätöjä 3. Ja tää on varmaan holkkitappi systeemillä. Mut ihan perus. Vähän tämmönen kulmikka-oloinen tää ranneke, et ei nyt mikään ihan maailman paras, mutta ja sit se niinku, mä tiedä sopiiko tämmöiseen flyer-pelto, mutta tommonen metalliranneke. Mut kurkataan miltä se näyttää ranteessa. Tosiaan tän hintaiseksi kelloksi, no okei, tää on Solar Eco Drive. Tässä on 200 metriä, no se ei tässä lue, mutta 200 metriä vedenkestoa. Ja sit täytyy varmaan koittaa saada joku lähikuva tosta noista lumeista, mutta ne on siis nimittäin aika hienot. Okei, tämmönen. Tää on nyt, en tiedä mikä tässä on lukista luki, mutta aika hyvä kokoinen, mutta katsotaan vähän lähempää saiskohan tästä jotenkin hienosti työmettyä noihin. Niin nää on siis tällaiset, onpas tää kamera surkea. Mut nää on niinku tämmöset blobit, nää on niinku yhtä lumea nää numeraalit tässä. Käydään kattoo ihan ulkona, jos sais niihin kerättyä jotain, niin sit näette paremmin miltä näyttää. Signed Crown ja ruuvi 22 milliä lukiväli. Ihan tämmönen monokokkikeissi. Varmaan tää tästä sit tätä kautta sinne pääsee käsiksi jos tarvii, mutta eihän tähän oikein tarvi. Ei valittamista tähän hintaan. Käydään ulkon katsomaan. No niin, aurinko ei paista, mutta ottaa nyt päivänvalossa vähän erilainen. Toimiskohan tää zoomi nyt paremmin? Ei, kauhean rakeinen tulee tästä. No. Ehkä ne näkyy. Keräillään vähän lumetusta ja eiköhän se ole kerännyt. Mennään kattoo sisään. No niin, katsotaan. Se ei vähän loimottaa, mutta pannaan tästä vähän valo pois. Kyllä nää aika hyvin erottuvat siis. Täyttä lumea. Sekkarissa ei näköjään mitään ole, mutta
Kyllä tästä muuten aika menisi vaan olosuhteissa selvää. Sitä en oo kattonut kaukana kestää, mutta kestää mitä kestää. No niin, tulkoon valkeus. Niin näitä ei nyt Suomesta saanut, mutta ainakaan silloin kun ostin. Et siinä mielessä jännä, että tää Jenkeissä maksaa niinku OVH muistaakseni $575 ja täällä Euroopassa 448, mutta Amerikan boksi on vissiin sellainen vähän erilainen. Näitä on myös vihreällä taululla. Sellainen ihme jadevärinen. Tää on niinku musta tai harmaa tai mikä ne onkaan, mutta tää on aika jees väri. No niin, mutta eipä tässä kummempi. Tämmönen tää on paksu tosiaan, mutta ei se tunnu sit ranteessa niin paksulta. Sit kun tää on niin kevyt, niin se vaikuttaa. Ja mun mielestä sopii tämmönen ranneke vähän paremmin. Sitä ainakin Breitling, mutta who cares. Jes, näillä mennään. Palataan.